niin, olemme täällä Varsinais-Suomessa ja hernepellolla ja iso aiheena on meidän tässä crossvisitingissä se, että meillä on tilat, joissa ei ole eläimiä. Ja miksi ei ole eläimiä, niin siihen liittyy monta historiallista asiaa myöskin tällä alueella. Eli ne ovat loppuneet jo aikaisemmassa vaiheessa muutama sukupolvi sitten karjanpito. Ja täällä on viljelijöitä, joilla ei välttämättä ole enää kokemustakaan siitä ja toisaalta opittu tekemään töitä niin sanotusti ilman karjaa. Myöskin tukipolitiikka on vaikuttanut aika pitkälti siihen, minkä takia karjat ovat hävinneet täältä eteläisestä Suomesta hyvin pitkälti ja varsinkin lypsykarjan osalta. Mutta haasteena tulee sitten se, että miten varsinkin luomussa hoidetaan sitä viljelykiertoa ilman karjaa. Eli kun ei ole karjanlantaa käytössä, niin miten huolehditaan ravinteista ynnä muusta. Ja tässäkin me seisomme nyt hernepellolla, joka on yksi tärkeimpiä asioita siitä, että ollaan typpiomavaraisia ja saadaan sitä typpeä myös sinne seuraaville kasveille talteen tuonne maaperään. Myöskin täällä on herneellä, härkäpavuilla ynnä muulla niin on hyvä maaperävaikutus ja puustaa sitä biologiaa ylöspäin, joka sitten monipuolistaa sitä meidän ravinneketjua tuolla maaperässä ja takaa sitä kautta parempia satoja myöskin tulevaisuudessa. Luomuviljelyyn kuuluu myöskin näiden palkokasvien puitavien sellaisten lisäksi nurmet ja se on aika iso osa viljelykiertoa kokonaisuudessaan. Nurmet voivat käsittää myöskin laajemmalti, eli pelkkiä apiloita tai vaikkapa mailasia, pirnoja ja niin edespäin, jolla saadaan myöskin sitä typpeä ja maan rakennetta muokattua. Sen ei aina tarvitse olla puitava ja käytännössä luomun periaatteet myöskin tuovat esiin sen, että nurmea pitää luomutiloilla olla kierrossa mukana. Ja se, että meillä on aktiivinen viljelykierto, jossa löytyy palkokasveja, jossa löytyy nurmea ja sitten siellä on niitä viljeltäviä kasveja, viljat, juurekset, perunat ynnä muuta, niin sillä saadaan pidettyä myöskin kasvitaudit ja tuholaiset kurissa. Eli kaiken A ja O on se, että meillä on aktiivinen hyvä viljelykierto, joka on suunniteltu sille pellolle, jossa viljellään tiettyjä kasveja. Ja siihen lisätään sitten myöskin esimerkiksi muokkauskierto. Ja me saadaan sellainen kokonaisvaltainen lähestymistapa viljelykiertoon ja muokkauksiin, joilla me pystytään pitämään maan kasvukuntoa yllä, pystytään pitämään rikkakasvit poissa, tuholaiset minimissään ja niin edespäin. Me saadaan hyvä pohja luomulle. Viljelykierto jokaiselle tilalle myöskin tarkoittaa sitä, että se mietitään tilan tarpeiden mukaan ja siellä tulee myöskin se taloudellinen vaikutus sitten. Esimerkiksi herne, sillä löytyy markkinoita ihan elintarvikkeena, mutta sille löytyy sitten markkinoita myöskin laajemmassa mittakaavassa kotieläinpuolelle ja sitä on aika helppo kuskata jopa tuonne meidän luomukotieläinalueelle, jos sille on siellä tarvetta ja kysyntää. Eli viljelykiertoa suunnitellessa pitää myöskin miettiä ne markkinat, mitkä on. Ja siinä mielessä tavallaan, jos markkinat ei vedä, niin ne nurmet on yksi hyvä mahdollisuus ladata peltoja, parantaa peltojen kasvukykyä, maanrakennetta ja niin edespäin. Eikä taloudellinen ajattelu kulkee aina mukana luomussa ja viljelykiertoa suunnitellessa. Tosiaankin meidän tila on ollut viljatila nyt varmaan joku 60 vuotta, noin suurin piirtein. Sitä ennen oli hiukan kanoja vanhemmilla ja lehmiä eikä muuta ollut koskaan. Ja se tuo sen verran haasteita, koska ei ole mitään eläintiloja valmiina, kaikki pitäisi rakentaa uudestaan. Ja viljaviljely on ollut se, mikä on tässä meidän ympäristössä on kaikkein niin kuin järkevintä. On hyvät, kuitenkin kohtuu hyvät pellot, vaikka maarakenne ei ole välttämättä ihan aina kaikkein paras. Mutta jotain hyviä puolia pelkästään viljaviljelystä on se, että nyt kun viljellään paljon varhaisperunaa ja perunaa ja muutakin marjoja ja kasviksia, niin meidän aika menee kyllä, 3 ihmisen aika menee aivan täydellisesti siihen, että ei ole aikaa tehdä enää oikeastaan mitään muuta. Sitten tarvitsisi tuotannon suuntaa muuttaa ihan pysyvästi.
Eli herne on oikeastaan yksi tärkeimmistä. Herne ja apila on tärkeimmät meidän typentuottajakasvit ja meillä ei oikeastaan fosfori ei ole tällä hetkellä vielä ongelma, koska tilalla on viljelty tosi paljon juurikasta ja se fosfori on tuolla maassa kyllä sitoutuneena aika paljon. Ja se ainakin peruna on aika kova sitä imemään sieltä, että jossain kohtaa se varmaan tulee eteen, että täytyy lisätä fosforia. Joo, eli viljelykertoa meillä on nyt viimeinen suunnitelma on 10 vuoden viljelykerto ja siellä on paljon heinää ja siellä me paalataan ja myydään myöskin pieneläimille, myydään kuivaheinää ja pikkupaaleja. Ja sen jälkeen kun heinä on se 2 vuotta kerätty, niin sinne lisätään punapilaa tai valkoapilaa joukkoon. Eli saadaan typettää. Ja ennen kuin perunaa laitetaan, niin täytyy olla sit jokunen vuosi viljaa. Ja sit se on oikeastaan todettu aika hyväksi, että vuosi ennen perunan istuttamista niin pidetään hernettä, niin tuholaisten tai torjunta on huomattavasti helpottunut sen jälkeen. Joo, viljelykierros sen verran, että jos joku muu haluaa, niin tosiaankin herne on semmoinen, se on hyvä välikasvi ja se antaa typpitasot nousee oikeastaan aika nopeasti, ainakin näissä meidän maissa. En mä tiedä, se meidän heinäviljely, se ei oikeastaan tuota muuta kuin maan kasvukuntoa, se parantaa aika paljon. Et kun on hyvä juuri heiniä, niin se auttaa oikeastaan aika paljon siihen asiaan. Silloin isä on ottanut tilan haltuun 1970, niin silloin on lähtenyt lypsykarja jo silloin tilalta. Et yli 50 vuotta sitten. Ja se on tavallaan Suomen semmoinen vähän tietty politiikkakin ollut, että Pohjois-Suomessa tuotetaan maitoa ja etelässä viljaa. Se ehkä sellaiset lähtee liikkeelle. Ja mä jotenkin koen, että kun on itse ollut lapsena tilalla eikä ole kosketusta siihen, että aloittaisi sen varsinkin nautojen pidon ja pitäisi rakentaa, niin olisi se aika iso riski, että en ehkä uskaltaisi lähteä enkä osaisi ehkä tehdä sitä, että olisi pitänyt, että ei ole koulutustakaan ja sellaista siihen. Että tilalla on kyllä kesälampaita, jotka hoitaa maisemia, että sinällään kyllä eläinten kanssa on mukava touhuta ja olla, että se on sinällään harmi, että tilalla ei ole eläimiä. Ja silloinhan se viljelykierto olisi ihan luontainen, että olisi sitä nurmea, että tulisi sille karjalle rehua, että jos olisi märehtiöitä, että tietysti jotain kanoja tai sikoja voisi pitää, mutta silloin se tilan viljelykierto olisi yksipuolisempi. Että kyllä niitä nurmia pitää siinä olla ja sen 20 vuotta kun mä oon tilaa pitänyt, niin aika nopeasti lisäsin nurmivuosia, koska kestorikkojen hallinta on helpompaa ja silloin tulee niitä juuristoa lisää maahan ja se maan rakenne paranee. Että se olisi tosi hyvä kotieläintilallisena, että tarvitsisi niitä nurmia, pitäisi nurmea ja erityisesti saisi sitä lantaa. Mutta se ei ole mun tilalla ollut ongelma, että aika nopeasti, että on yli 15 vuotta ottanut lantaa vastaan. Ja kotieläintiloja on täällä ja tilakoko kasvaa, niin ne tarvii lannan vastaanottajia. Että on lantaa saatavilla, että silleen maan kasvukunnosta ja siitä maaperän biologiasta niin pystyy pitämään huolta, että ottaa sit vastaan sitä lantaa. Viljelykierrosta, sitä on muuttanut sinä aikana, kun on viljellyt. Et kyllä silläkin on iso merkitys siihen maan kasvukuntoon. Että enemmän erilaisia kasveja, koittaa sellaisia kasveja, millä olisi laaja juuristo. Ja ehkä sellainen asia, mikä on tullut tässä oman viljelyuran aikana, niin on näitä kerääjäkasveja. Et koitetaan pitää maa kasvipeitteisenä, ja että tulisi niitä juuria ja yhteyttämistuotteita sinne maahan, niin vaikka ei välttämättä korjata satoa, että on siihen panostettu. Sekä laitteita että osaamista ja kokeiltu erilaisia kasveja. No mun mielestä kannattaa kokeilla erilaisia, että jos ajattelee esimerkiksi, että ei halua viljellä
viljellä palkoviljoja, niin kuin herneitä tai härkäpapuja, et kannattaa niitä kokeilla ehkä enemmän niin kuin muutama vuosi, et nimenomaan sen esikasvivaikutuksen takia, että vaikka ne saattaisi olla jollekin, että niiden myötä tulee lisää rikkaruohoja, mutta voi huomata sen, että se seuraavana vuonna kasvaa esimerkiksi se vilja paljon paremmin. Että ei ehkä niin lukkiutuisi siihen, että pitää tietyllä tavalla tehdä, että haastaa itseään ja kokeilee. Ja erityisesti muokkausmenetelmissä, että milloin muokkaa ja millä laitteella, niin se on ihan loppumaton kokeilun kohde. Ja sitten tietysti kun näkee muita viljelijöitä, niin voi vaihtaa niitä kokemuksia. Niin se on ehkä semmoinen vinkki, että verkostoituu ja on tekemisissä muiden viljelijöiden kanssa. Luomuviljelijöillä on semmoinen hyvä puoli, ainakin Suomessa, kun niitä on aikanaan ollut aika vähän, niin niillä on ollut ihan sellainen tiedonjano ja tarve vaihtaa kokemuksia, niin moni kertoo mielellään niin kuin virheistään ja onnistumisistaan ja helposti pohtii, että miten kannattaisi, niin kuin, mikä olisi hyvä tapa viljellä luomuna. Mä sanoisin, että se on toistaiseksi näin. Eli kyllä meillä on tarkoituksena hankkia eläimiä, että saataisiin luonnollista lannoitetta pelloille. Mehän ollaan vasta 3 vuotta oltu luomussa, niin perinteisesti tällä tilalla ei ole ollut eläimiä yli 20 vuoteen. Ja se on isohko siirtymä ottaen huomioon, me ollaan molemmat päivätöissä tämän siivellä, mutta me koko ajan mietitään erilaisia vaihtoehtoja, miten me saataisiin asia ratkaistua. Että päästä siihen tilanteeseen, että meillä olisi eläimiä muutenkin kuin vain kesäisin tuossa perinnebiotoopilla. No haasteena on ihan ehdottomasti se, että kun meillä ei ole karjaa ja tässä ei ole lähellä karjatiloja, niin miten me saadaan peltojen kasvukunto sellaiseksi, että siellä oikeasti kasvaa vilja ja muut tuotteet riittävän hyvin. Että noiden epäorgaanisten lannoitteiden kanssa niin tietysti pelaaminen on kielletty ja orgaanisten kanssa se on tosi vaikeaa. Kyllä niin kuin tänäkin vuonna, vaikka se on ollut hyvä vuosi, niin sen näkee pelloilla, että lannoitus on epäonnistunut ja paras ratkaisu siihen olisi ehdottomasti karja tai muu lanta, mutta sen järjestely on vielä vähän vaiheessa. Me parannetaan maan kasvukuntoa maanparannusaineiden avulla ja myöskin ylläpidetään monipuolista viljelykiertoa. Eli meillä on viherlannoitusnurmia aina muutama vuosi kierrossa ja sitä kautta sit saadaan myöskin sitä orgaanista aineesta sinne maahan. Meillä on 5-vuotinen viljelykierto, eli meillä on aina 2 vuotta nurmea ja sitten meillä on pari viljavuotta. Ne ei ole peräkkäin, vaan siinä välissä on sitten myöskin palkokasvi, eli pyritään mahdollisimman monipuolisesti viljelemään. Meidän mielestä on mielenkiintoista kokeilla maanparannusaineita. Meillä on itsellä ollut maanparannuskuituja käytössä ja tietysti se viljelykierron monipuolistaminen ja uusien kasvien lisääminen sinne valikoimaan, niin se voi auttaa ja on tietysti myöskin ihan mielenkiintoista kokeilla uutta. Olemme käyneet täällä Varsinais-Suomessa nyt 3 luomutilalla. Kaikki tilat ovat olleet ilman eläimiä. Toki heillä on ollut tällaisia luonnon laidunaloja, joissa on ollut laiduntavia eläimiä ja näistä huolta pitäminen on onnistunut hyvin. Mutta se, että miten sitten pellolla tapahtuu, niin herätti paljon keskustelua meidän kansainvälisessä ryhmässä, joka kiersi meidän kanssa täällä näitä peltoja ja tiloja. Ja syntyi monia erilaisia ajatuksia siitä, että miten voitaisiin tuoda sitä eläinpuolta myöskin tälle alueelle. Historiallisesti alue on tyhjentynyt monista eri syistä. Tukipolitiikka on ollut yhtenä tekijänä, mutta myöskin sitten markkinat ynnä muut ovat ratkaisseet näitä asioita. Nyt nousi sellaisia asioita esiin, kuten biokaasu, mahdollisuudet ei korvaa samalla tavalla lantaa kuin mitä eläimien lanta toisi hyötyjä pellolle. Mutta olisi kuitenkin yksi hyvä vaihtoehto saada viherlannoituksille ja sitten tällaista täsmälannoitusta aikaiseksi. Sitten sellaisia innovaatiivia asioita, kuten
paljon on jo yhteistyötä olemassa luomutilojen välillä, niin voisi jopa mennä siihen, että eläimet siirtyisivät toiselta luomutilalta vuokralle niin sanotusti pelloille, eli laiduntamaan kautta syömään sitten säilörehunurmia. Säilörehua kerätään jo nyt näiltä tiloilta yhteistyötiloille ja saadaan lantaa jonkin verran vastaan. Mutta se, että saataisiin sitä eläimiä ja saataisiin sitä kautta uudenlaista biologiaa siihen ympäristöön, linnuille enemmän syötävää, muulle biodiversiteetille myöskin enemmän olosuhteita elää ja toimia. Näitä asioita pohdittiin hyvin paljon ja tietysti emme saaneet ihan valmista aikaiseksi, mutta monia hyviä ajatuksia tuli. Täällä puhuimme myöskin paljon uudistavasta viljelystä ja kaikilla näillä 3 luomutilalla, jossa kävimme katselemassa viljelytapoja, oli käytössä uudistavan viljelyn menetelmiä. Ja tässä kohtaa onkin hyvä muistaa, että aika monella tilalla, joka on luomussa, niin käytetään jo uudistavan viljelyn menetelmiä hyvin laajasti ja niitä kehitetään myöskin koko ajan. Ja se on mun mielestä iso, tärkeä asia myöskin kansainvälisesti huomioida, että meillä oikeasti ollaan luomussa uudistavia viljelijöitä. Kun tilalla ei ole eläimiä, tuo haasteen siinä, että miten saadaan ravinteet toimimaan ja miten viljelykierto toimii. Tähän löydettiin hienoja ratkaisuja ja nähtiin jo valmiitakin ratkaisuja tiloilla. Eli viljelykierto on aika isossa roolissa siihen, että mitä meillä on ja kuinka me viljelemme. Palkokasvit on supertärkeä asia tässä kokonaisuudessa. Niin härkäpavun, herneen kuin sitten nurmien erilaiset palkokasvit. Apilat, sinimailaset, mesikät, virnat. Puhuimme myöskin saneerauskasveista ja niiden eduista tuoda erilaista juurta pieneliöille maahan syötäväksi ja sitä kautta saadaan myöskin parannettua maan rakennetta ja tuotua sitä monimuotoisuutta siihen viljelyyn. Puhuimme paljon siitä, miten hyödynnetään monenlaisia kasvustoja ja öljykasvit, syysviljat tulivat hyvin vahvasti esiin myöskin. Ja varsinkin silloin, kun meidän sääolosuhteet muuttuvat, meillä on tosi kuivia keväitä. Toisaalta sitten löytyy myöskin esimerkiksi tänä vuonna 2025, niin meillä on tosi märkää ollut tuolla pellolla kevään aikana. Jotenka syysviljat, se monimuotoisuus sitä kautta voisi olla myöskin yksi mahdollisuus tehdä asioita paremmin luomussa. Viljelykierto ja sitä kautta myöskin muokkauskierron suunnittelu lohkoille. Ja siihen tietysti vaikuttaa se, että kummoiset ja minkälaiset on olosuhteet pellossa. Perusvesitalous, rakenteelliset ongelmat, mutta myöskin sitten puhutaan ravinteista, niin ne on luomussa oleellisia, jotta saadaan satoa ja pystytään tuottamaan tulevaisuudessakin. Ja tämä on iso haaste varsinkin silloin, kun ei ole niitä eläimiä tilalla, että saada se viljelykierto niin hyväksi, että sieltä oikeasti saadaan ravinteita irti maasta ja toisaalta sitten millä panoksilla lisätään hivenravinteita esimerkiksi maahan, koska jossain välillä nekin kuihtuu. Näistä kaikista asioista puhuimme täällä pellonpientareilla, missä nyt vierailtiin tiloilla. Ja näissä nousi hyvinkin oleellisesti jälleen kerran myöskin eläimet esiin, eli eläimet voisivat tuoda myöskin sitä monimuotoisuutta tässä ravinteiden puutteessa sitten kaiken lopulta. Mutta suunnitelmallisuus, markkinalähtöisyys ja maan kasvukunnon ylläpitäminen olivat ne tärkeimmät pointsit, mitä tässä meidän ryhmässä huomasimme ja tuomme esiin niin sanotusti highlightteina.